Ja täältä pelaajat tulloo eteenpäin. Ja sitten pistetään puukkoa masuun ja näyttäis vähän sieltä, että Forza tämä puukko voittaa, mutta en usko, että tästä nyt ihan hirveesti merkitystä on. En sieltä kuitenkin OTV mukaan oli 11 peliä ja 80 voittoprosentti, eli silloin on voitettu valtaosa peleistä. Ja sitten verrattuna Forzella oli muistaakseni 55. Jos en ihan hirveen väärin muista, Forzella ottaa vähemmän yllättäen CT-nä, ensi terroristina. Ja nyt veikataan tuon tuottelun lopputulosta. Nyt on paha. Mä sanoisin, että Enselle 16-5. No mä lähden kanssa sanoa... perustuu ei mihinkään. No se on ihan hyvä. Ei tarvi perustua. Meillä ei välttämättä perustu asiat faktoihin. Meillä on Kalle sitä varten, joka faktottaa. Tomi ei faktota yhtään. Minä faktota aina välillä, kun tuntuu siltä. Mutta fiilispohjalta mennään ja mä sanon, että ensin kyllä voittaa teidät. Vähän pelottaa toi majorin jälkeinen formi, mutta mä sanon 16-6. Vähän siellä yhden enemmän sitä erää Forza saisi, mutta katsotaan mitä tulee lähteä. Ensi ottaa konnektori haltuun jollain tavalla. Ja nyt siellä sitten Jerry painaa aerialia päähän mutkassa. Siellä samaan tien entry Forzalle ja Almaneri puskee. Tero Respaa saakka lähestulkoon. Joo. Ja sieltä X-Poweri pistää vielä Sergei Kumo. Ja nyt kyllä Forza saa tässä tärkeitä entryjä. Enää tosiaan X-Ven, Aleksi B ja Allu jäljellä. Täältä nyt on tosiaan Almaseri tulos kyllä melkoisella kaasulla kohti. Ensin selustaa, siellä ei kukaan tiedä. Pommikin on jätetty tuohon kytikselle. Pommi siinä. Kolme meidän asettua. Pääsee aika jännään paikkaan kyllä nyt. Jaaleks, meillä ei ole mitään tietoa tuosta. Sitten näistä X7 ja Allu, nyt se tiedetään se flänkki sieltä. Ja X7 lähtee hyvin hakemaan viitattua pelaajaa, sieltä viitaa saa tapettua. Kun täällä kuitenkin nyt sieltä lähtee Forza puske päälle joka suunnasta, kun voi puskea konnektorista banaa, niin tulee vielä selkeä suoralta. Ei sillä nyt ihan hirveästi ole tehtävissä, Allu kuolee. Fleetin käsittely ja Fleet saa vielä siitä X7 ja Forza nyt voittaa sen pistolin kierrokseen. Terävästi ainakin lähdettiin käyntiin. Joo, se oli aika puhdas mallisuoritus kyllä Forzalle. Siinä laitettiin pistolilla vihreä kohdalla ja sehän riittää ainakin siinä kohtaa. Nyt ensin sitä lähtee täyssäästölle. Ainakaan vielä on ostettu mitään. Siellä lähti parit aukitkin mukaan tossa noin, että siellä on nyt herkullista asetta tarjolla, jos pistää haastaa ne pislot. Niin sanottu uusi meta halus. Kyllä, kyllä. Tästä on tullut paljon puhuttua eri tyyppien kanssa ja aika monet sanoivat, että ihan hauskaa. Katsotaan nyt, koska tulee nerfiä. Ja näin, tehokkaasti pois. Kyllä Airella saa yhden sieltä pois. Se on se. No yksi fragiikin ja yksi fragi sillä aerella. Nyt sitten saa itselleen yhden granaatin lisää tarvittaessa. Ja nuin sieltä tonni jää granaatteihin, sillä saadaan käytännössä savua ostettua sille. Ja se savu voi tarkoittaa Overpassissa melko isoja asioita, vaikka eksekuten suhteen. Jokaisella pelaa nyt yksi savu ja sillä sitten pystyy aika paljon aikaa pelaamaan. X-Poweri ostaa itselle avikan. Lähtee sillä pelaamaan midiä äärimmäisen aggressiivisesti hyppiä päälle. Mitä sä missaat? Crossava ensin pelaajan sinne, nyt sieltä lähdetään puskemaan saman tien kaasulla kyllä suoralle, ei jätetä sitä auki. Pessat haltuu savu tohon edustu. Nyt mennään tämmöstä ihan hyvää rauhallista perusensää oikeesti. Tähän on niitä epäaltaista, katsotaan edetä. Sinne jää kyllä Allu nyt avikan jalkoihin. Joo, siinä vähän Allu nyt pahasti jäi. Toki siellä se avikka nyt oli. Almaneri lähti hakemaan samaa tien tuolta avikkaa, eikö AK:ta sieltä, joka Allu jätti. Tuolta se löytyy. Tuolla banaanikontrolli on jo ensillä tosi syvällä vessoille otettu. Samaan aikaan kuitenkin vaikuttaa, että lähdetään käyttämään pommia B:lle. Mutta täällä on jälleen kerran yksi Forzan pelaaja isolla flänkillä. Ja tästä ei kyllä välttämättä Aleksi B:lle. Itse asiassa Aleksi B:llä on tieto, mutta kääntyy väärään aikaan nyt. Ai. Almaneri on Almaseri on hereillä. Pommia joo, siis joo, nopea selkeäkään koukkaamassa. Tiedetään nyt, että sieltä kohta tulee selkää, niin pakko rupeaa liikkua. X7 etenee. Aarel saa A:lta yhden fragin, siinä oli hyvin puskenut syvälle sinne aggressioon. Ja samaan aikaan B:ltä saa sitten entry. Siellä kuitenkin nyt on sitten Jerry ja painaa selkeä matalaksi enää X7 1 vastaan kakkosessa. Näitä Sami on hoitanut, mutta sieltä nyt X-Poweri näkee ylältä tuolla avekalla. Tietää missä Sami on siitä nyt. Ui, siinä nyt oli vähän kyllä taas tiukka faktuolta tätä oikeita numeroita näppäimistä tästä. Ei tiedä Almanerista mitään sitä. Oi, siitä nappasin. Se oli aika helppo. Kyllä, kolo, kyllä. Ollaan. Eikä tässä nyt käynyt tämmöstä perinteistä viikästä jenksiä. Näin itse ulkopuolisena organisaatiosta voin aina jenksaa teille mitä paskaa. Niin se on kyllä totta. Sulla on kaikki oikeus siihen. Aivan.
Ehkä mä laitan tuohon puheen. 3-0. Eiköhän aika vähän säästellyt taas vähän tuumalla, että miten sä lähdetään tästä eteenpäin. Tuo oli Almatseri on kyllä päässyt muutaman kerran koukkaan tuolta selkää aika pahasti. Joo, se on hyvin. Koko matsin aikana. Niin, tuleeko olla koko matsin aikana tämmönen teema kaverilla? Ainakin lähtee taas hyvin. Toki nämä on nää venäläiset. Musta tuntuu, että ensin ei ole ihan hirveästi valmistautunut näihin Best of 1. Se, että siellä kuitenkin majoreet tulta ja ollaan ehkä präkätty, koetettu saa vähän sanotaanko pakkaa kasaa. Niin. Eikä näihin Best of 1 hirveästi kyllä varmastikaan valmistauduta muuta, kun pelataan sitä omaa peliä, joka ei voi pelata mitään muuta tämmösiä, sanotaanko... En, vähän sanotaan, että heikompia vastuuseen vasta, vaikka Forsikin pelaa MDL, mutta ei heitä oikein nähty missään loneilla viime aikoina. Mm. Ja nyt tuohon saatiin chatinkin puhelimeen auki. Niin. Pystyy vähän sitten seuraamaan tuota Katin tynkää, jos siellä jotakin tapahtuu. Vielä kun saa puhelimen laturin tuonne. Niin... Voi mitään hirveetä tuosta autodirektori vähän saadaan päälle. Se lähdetään nyt A-exekuteja tekemään, ja siinä nyt on kuitenkin X-Poveran bossin kanssa, ja laittaa aerialin matalaksi. Lähtee ei armoa milliäkään. Ei. Siinä nyt Almanin on saitin siellä aivan valoissa. X-Ven saata pettu siitä, mutta heti tulee 1-1 trade. Täällä katsotaan vääriä pelaajia. Flitte saata pettu Sergei. Tänä alu hyvin tulee tapaa X-Poveri sen kuule se avikke. Nyt sitten Flitte pitää saa vielä rekalta pois. Siinä tietää mulla tasan tarkkaan ensi pelaa, missä se on, ja alu ottaa ensimmäisen nyt siellä terveltä. Facecrack on tossa nousulla. Ja selästä Aleksi vielä lähestulkoon saa Facecrackin, mutta nyt Allu tietää, että pakko tehdä pelejä. Facecrack on tuossa banaanin sisällä ja sieltä hyvällä ajatuksella Jerry tulee nousulta ja laittaa Allua pari kutia päähän tuolla aukin tyngällä ja... Juu. 4-0. Tää on kyllä toisaalta Force on niin sanotaanko yllätysvalmis joukko ja samoin kuin toi X-Fraxters, kuka seuraavaksi kohdataan, niin ei missään nimessä voi kumpaakaan sulkea pois, mutta kuten alussa puhuttiin, niin panostaa tässä ei ole, koska M-Pro Leaguea et voi nousta. Ja ainoa mitä tässä voi, niin käsittääkseni Global Challenge, tämmönen ESEA-laniturnaus, siis sinne voit karsia, mutta sielläkin on 10 000 prize pool, joka ei välttämättä ihan hirveän paljon kiinnostaa majori kakkosen jälkeen. Joo, se saattaa olla nyt semmoinen, toivotan nyt, ettei kunnen nousi hattuun liikaa, että tässä olisi kovat suoritukset kuitenkin saada lisää faneja tästä. Suoriutumaan myös online kautta hyvin. Kyllä, sieltä Almar siirry X-Powerin löytää X-Men ja Sergei alas. Nyt siellä pommi on vähän pahasti tuossa vessojen sisällä. Pisla osto, sillä on pariin tonniin ostettu ensille, jotta seuraavalle kierroksella saadaan kunnon aseet. Ja onkohan tässä tämän vanha kunnon, tai siis uusi vanha kunnon viikivitem siivat Envy-pullu matto alta. Niin, se oli semmoinen teema, joka näkyy siellä majoreilla myös. Annetaan ekat 7 kerrosta vihulle, jonka jälkeen sitten kun annetaan kunnon tukkapölyä. Niin, tää annetaan eka 3 karttaa, 2 karttaa, ei nyt ihan 2 karttaa, mutta annetaan no sen eka karttaa ja sitten tullaan takaa, kun sieltä nyt Allu laittaa 3 kutia flittiin, 2 osuus ei dessulla riitä. Ja nyt sitten lähtee täältä Airialle, Aleksi B painaa A-saittia kohti. Siellä on Airialle parit granaatit, tällä flitti on heikkona suoralla. Siellä myöskin on nyt Almaseri sitten heikko tuossa bossin kanssa, sieltä kuulee ensimmäinen pelaaja, siitä kuulee vielä toinen. Nyt on Aleksi B:llä tilaisuus, mutta siellä lähtee saman tien rotaatio tulemaan 30 sekkaa aikaa, tosta voisi periaatteessa B:lle lähteä mylviin. Mutta en usko, että sinne lähdetään. Siinä nyt saadaan ase kantoon. Sieltä tulee kyllä X-Powerin. Aleksi ei ihan saa sitä. Melkein kyllä. Ei ollut kaukana. Hmm. Siinä oltiin kyllä ihan niinku perillä siitä, että missä vihu menee. Ja katsottiin, että koska mennään lähellä. Ihan hyvin pelasi kyllä X-Poweri sen. Ei voi hirveästi muuta sanoa, että kyllä Forza pelaa aika puhdasta peliä silleen. Tällä siellä, hetkellä vielä. Siellä voitetaan 1v1 melko puhtaasti, et ei sillä niin sanotusti... Ei ensillä ihan hirveen hyviä kulkenut siellä. X7illa 3 fragia kaikilla alle. Sergellekin yksit siellä ei niinku säästöjuttuja. Tai erskoja okkeilla, mikä on ehkä se tärkein, että kaikki on saatu scorecardille mukaan. Kun se lähtee samaan tien X-Pori pysty suoralta Allua hereillä tappaa sinne. Ensimmäisen pelaaja, olisiko ensimmäinen kerta kun tulee ensille. Sitten lähdetään painamaan B:lle, Facecrack tappaa Airelle, mutta itse tuonne siteille saakka jo. Ja nyt tämä hyökkäys kyllä hidastuu ihan järkevästikin, kun se ei. Neljänä neljää vastaan kuin 10 minuuttia. Täynnä täällä on päässyt Sergei livahtaa banaanista A-saitille lähestulkoon. Almaseri on ainoa puolustaja A-saitilla, kun täältä nyt Allu puskee sit suoraan ja sieltä ei ois! Meinas kyllä käy. Meinas käy köyhään, mut onneksi ei. Flitti tulee vauhdilla kyllä Aalle.
Ja siitä on Aleksi B, nyt Jerry ja Facekarkki enää jäljellä ja kaksi vastaan nelonen. En usko, että täällä lähdetään pelaamaan, siellä kotoillaan Jerry, että saako sitä AK-ta. No eipä ollut tarjolla. Ja säästö hommiksen tämä on huudettu, sillä ensin pelaajat lähtee saman tien jahtaamaan. X-Veni on jo mutkassa, kuulee yhden pelaajan varmastikin tuonne Teron baseen. Toinen istuu vaan tuossa B-saitilla vielä. Sille meinaa Janille, ainakin kuin Samille. No sieltä tulee ensimmäinen, sitten on enää Jerry jäljellä. Jerry pysyy kyllähän kiltisti piilossa tuolla noin. Katsotaan, että tuleeko X-Veni ajoissa selkään tai Sergei kurkkaamaan. Ja saa sieltä aseen pois. Nätisti. Ja viiteen yhteen kavennus. Tässä lähtee. Tästä vaan pitäisi tää erää voittaa tai muuten voi käydä hassusti tuolle pankille ja aika lisää. Ja Esean alustahan ei meille kerro, kumpi näitä ottaa. Pitää olla vähän sellaista seikkailumieltä ja jännitys. No musta tuntuu, että tää voi tulla Forsen puolelta, koska sillä on pankki melko tyhjä, vaikka sillä nyt on voitettu 5 erää putkeen, mutta siellä ei rahaa siltikään oo. Mietitään vähän, mitä tehdään, ja sen perusteella sitten lähdetään ostelemaan, sillä tulee Dessua P250, Facecrack ostaa varmaan itselleen kanssa Dessu, sillä on 4600 pankissa. Sieltä napsahtelee, Jerry ei osta näköjään mitään tuohon 3700 alle enää. Paitsi, että siellä on kyllä tonni ostettu, hetkinen nyt. Mitäs Jerry on ostanut? Se, että sataa liiveillä, nyt sen tuli näkyy tuohon miehenkin suuntaan. Se tuli vähän paitsi, myöhemmin. Siellä kyllä on itseasiassa, täytyy olla, että se on puotettu pistoolia, koska hän toi millään tavalla pidä paikkaansa. Koska se, että sataa maksaa sen 500 ja liivit maksaa sen 6500, niin ei niistä nyt tuu kyllä tuommoisia rahasummia. Ja nyt Allu sitten kyllä tulee... Ei ollut kaukana, ettei kärähän noihin ranaatteihin. Sama aikaan loppu ensin, se on tuolla B-puolen mutkassa. Vaan sotimassa. Meikin näköjään sammutti sitten. Pahoittelut, siellä on näköjään tullut subscriptioni. Meikäläisellä tosiaan... Eihän se nyt tässä puhelimen käyttöliittymisenä. Katsotaanpa se tuosta... Sitten aika lisällä, että mitä... Tai karttoja vaiheessa mitä tapahtuu, niin huomioidaan se paho. Mä yritän sulle, että sieltä se gift on subi, mutta en tiedä yhtä, että kelle ja mitä. Se nyt ei tuossa... Täällä on intensiivinen keskittyminen tällä hetkellä matsiin. On kuitenkin pistorundi. Niin, tää on tämmönen säästökierros. Sieltä tullaan nyt keskeltä tullaan, ne voimaa katsotaan, siellä on aalla parit veijarit venaamassa jo. Ja meillä on Kalle chatissa ennattua. Ja Kallekaan ei huomannut sitä subia. Mitähän täällä tapahtuu? Ai ai. Ei se mitään. Niille, jotka tosiaan äsken kyseli, jos me tämän jälkeen tulee vielä toinen BO1, X-Fragstersia vastaan. Mirage oli karttana. Peliä riittää. Peliä riittää, ja tosiaan Fragstersia nyt forfeittasi edellisen matsin Vitalityyn vastaan tänään, ja ei ollut kaukana tästä, jos forfeit voisi... Tullutko se nyt Almaniseri ja Facecrack tappaa molemmat ensin pelaajat tuohon, Aleksi B tappaa kuitenkin liekille. Siellä Trekalla löytyy vielä yksi myyrä. Löytyykö toinen? Kyllä, mutta siellä on vielä yksi. Siellä tulee Jerry Savun läpi, ei oo ihan herre. Noniin siellä, Aleksi B ottaa 4 fragia, missä ottiin varmaan niistä 3, mutta se ei haittaa. Yllättävän lähelle menossa mennä, mutta edelleen tää mun predictioni siitä 16-vitosesta pätee. Niin siis nyt tästä pitää loput voittaa, se ei oo niinku ihan kyllä, kyllä. Kuitenkaan. Ja luotto on siis oikeastaan aika kova kyllä tähän. Rupee nyt tulee tätä enemmän touchi, mutta pakko myöntää kyllä äskettäisessä grundissa, niin ottaa huomioon, että oli pistot käytössä, niin kiväreit vastaan, niin aika hyvin sai kyllä pistiin Forsakin haastaa. Oli aivan liian kallis erä ihan selvästi, ettei missään nimessä just pitänyt mennä noin lähelle. Siinä nyt painetaan mutkaan taas ja Allu tappaa XC-powerin keskustaa. Siellä ei sitä bossia saatu pelastettua, Aleksi B tappaa Jerry, siellä oli boosti mutkassa. Facecrack lähtee hakemaan mutkasta aggressio. Kerättää aerialli, tämähän nyt tää venäläisten pakka on, sanotaan. Käytetään Tomilta tuttua lainausta, leviää kuin jokis evä. Joo. Kun viettää liikaa aikaa tiettyjen ihmisten seurassa, niin rupee tarttumaan kaiken näköiset. And for our international viewers, there is no public GoTV. Only these private ones, and there seems like there is no English casting, so we are your only hope. Ja Allu tosiaan... tulee tää selkä. Katsotaan, no ei ihan uskalla lähteä kurkkimaan vielä. No kyllä sieltä kato Aleksia, ei paljon kiinnosta. Onko rassi hommi, oisko? Oisko? Ei, sitten tää flitti vedessä siellä, nyt Allu tulee tuolta ylältä. Ja hirveissä valo, saa siitä kuitenkin vielä tapettua aeriali. Ja sieltä Sergei kuitenkin tulee treidaamaan, ja tosiaan mun nimi on Timo Stipi Pölkki, kaikki kanavan
vakiokuuntelijat tai katsojat varmaan tunnistaa äänestä, mutta mulla kaveri on tällä Tomas Tonttu Tontsev, tuttu etenkin tuolta StarCraft-piireistä. Ja Elisa Mobile-ständeiltä tosta. Joo, kaiken näköisistä kuule. StarCraft, Dota 2, Overwatch, lavajuontajia. Niin, no totta kai käytännössä kaikilla suurimmilla lavoilla olet Suomessa ollut tähän mennessä. No se on kyllä totta, tähän mennessä kyllä. On tullut Game Expo, Assi ja Landtrackki, kaiken näköisiä. Niin siellä on X-Veni, saa tapettu, ensimmäisen pelaajan sillä tulee savusta kuitenkin lisää X-Poweria, saa tapettu X-Veni. Airella saa sieltä kaksi tradea, Flitti ja Jerry enää jäljellä. Jerry vaihtuu konnektori, portaat ja veres Flitti savu takan. B-saitilla monsteriputken vieressä. Koska Snapple vieraaksi? Snapplen piti tulla, mutta Snapple on töissä. Snapplella on ihan oikea elämä. Joo, siis meillä. Niin. Paitsi, että on mullakin. No niin, nyt Aleksi tulee haastamaan. Näkikö siitä päästä? Kyllä. Näin se sieltä ottaa. Mut siinä oli kyllä lähellä, ettei lähtenyt vaihtoon kaveri. Oli, nyt 8 HP jää jäljelle ja se Flitti tulee. Nui! Ting! Siinä... Ei perjaa. Mut ei ollut taas kaukana toi kuti Airelin pää yläpuolelta. Mm. Pikku korjaus alaspäin, niin olisi napsunut. Ja tosiaan meillähän Tontun kanssa yhteistä selostuskokemusta yhden Angry Birds puolituntisen verran. Kyllä. Se oli äärimmäisen hieno kyllä turnaus. Se ottelu aikana selvisi vähän säännöt, miten se koko homma toimii. Ja me keksittiin oikeastaan kaikki jutut siinä. No joo. Mut no joo. Se oli aika semmonen pitkä. Hassu juttu, eli Landrekel vähän selostettiin. Nyt ollaan sitten selostaa tätä. Ja B ryysi ensiltä hetkinen, mulla menee Steamin Aurelia päälle. Ja Facecrackin painaa kaksi pelaajaa siitä savuista. Ei näin. Sitten ottaa vielä dinkkaa Allua. Nyt loppuu panoksi, sieltä saa vihdoin ekaan tapa. Aleksi tapaa Flittiin B-saitilta. Allu nyt on kulmakin, siellä kuitenkin on Jerry. Vedeessä ainoana B-saitilta. Puolustajan X-Veen tappaa Jerry sinne X-Poweria Almaserana jäljellä. Nyt siinä X-Poweria tuli kyllä kuikee flikka. Almaseri tulee selkää ja sieltä nyt sitten ensin vähän kärähtää niin sanotusti. Tultiin vähän vauhilla siellä, ei jäi tuon selosta santkuriin. Kyllä tästä. 6-4. Ensillä on vielä jonkin verran matkaa ottaakseen se voitto tästä näin. Kyllä siellä aseita saadaan totta kai, mutta ei olisi nyt hirveän monta matsia tai erää varaa enää hävitä. No ei missään nimessä, että jos tän hävii, niin siellä vielä saadaan seuraavalle osto, mutta sitten ei oikein enempää. Jälleen kerran painetaan vaan päälle täysiä. Sehän kuitenkin tulee Forsalt, tuo melko defaulti olon monsterisavu. Siitä kuitenkin painetaan läpi, siellä on yksinään Facecrack ja saa sitten ensin. Ei, se on selkeä tupeutu dinkkaa. Siellä nyt on B-saitilla Flitti ja Ser... No niin, Flitti ja kuolee. Siihen nyt tänne Jerry jäljelle. Hiipii tohon sillan päälle, lähtee painaa mutkaa, mutta siellä on Aarel hyvin hereillä, X-Power tulee vielä CT, vasta nyt B kohti Almaseron monsterissa, ja Allu on kuitenkin kulma kiinni. Sieltä ei ole minkäänlaista tulemista kyllä tällä kaverilla. X-Power. Mä hiippailen CT respassa, ja kyllä tästä ensin otti hyvin sitten. Ja resetin tonne Forsen talouteen, ja Forsen on pankki tyhjä, ja jostain voi... Tai siellä nyt saa säästetty nuo aseet, niin kyllähän siellä sitten Forcella hän tekee ainakin. Kaikki mitä voidaan siellä... Ui, läheltä liippas kyllä tossa. Siellä hyvin pelas maltilla. X-Men tuon tilanteen Almasella löytää nyt yhden, mutta nyt sitä Allu tietää, että siellä on. Siellä on peliukkoja vastassa ja... Siitä ei oikein läpi päästä, koska tuota bossia pitäisi säästää. X-Men Power tuon vielä nyt X-Venin tuon suoralle. Siellä on todella hyvä paikka Almaserilla tässä näin. X-Power tapaa Aleksi B, nyt tää hakeminen vähän kostautuu. Toki siellä nyt on sitten kuitenkin rahaa ensillä sen verran pankissa, että pystyy ostamaan joka tapauksessa. Ja siinä olisi järkevää jo, että nyt ei Forcella sitten ole kyllä. Siinä olisi voitu saada molemmat aseet pois. Onnistumatta siinä, mutta olisi voitu. Ja sieltä se Forcen apsuu. Pari SMG. Noi säästetyt aseet sitten Facecrackille. 5 seski. Edelleen kerran B-puolta pelataan. Kaikki 5. Siellä puolella karttaa pari konnus parilla raksalla. Pommi vielä hiippailee Samin käsissä. Pitkällä. B-portaille. Valoihin joudutaan siitä, niin ei lähdetä kuitenkaan vielä puskemaan. Odotetaan vähän varovaisempi lähestymistapa tällä kertaa. Muutaman kerran, kun ollaan menty aika vauhille päällä, niin se on kostautunut sit siinä. Ja Allu on kyllä tuolla niin pitämässä nyt huolta siitä, että sieltä ei kukaan ihan heti perään juokse. Ja hyvin, niin kuin sanoin, niin Temmon muutos tehtiin. Ei lähdetty suoraan painaa sinne B-saitille, koska tiedetään toi Forsan rahatilanne, että siellä ei voi ihan hirveästi kyllä pankkia olla enää.
niin sitähän ei oo selotettu nolliin. Ja osto on melko hirveä. Ja B-lehän tässä halutaan mennä tähän regroupiin, sillä kuitenkin nyt on sitten kolmen pelaajan setuppi. Sillä on molemmat nuo paremmat asiakkeen avikaakoon ja mistä vielä tuo Fastcrackin 5, koska kamaa ei kyllä ole juurikaan, eli nää ensin hyökkäys nyt pitäis kyllä toimia. Nyt tullaan kai Kurkin Sergeen toimesta, katsotaan saataks siitä ensimmäinen kaveri kiinni tolpa takaa. Yksi putoo siihen, niin Almaseri ottaa aareille kuitenkin. Ja se B-stackin meneminen nyt sitten kostautu Enselle, että siellä kolme pelaajaa oli puolustumassa, neljäs mies tuli nopealla rotaatella ja siinä sitten mentiin. Ja sit, kyllä siellä osto tehdään, Sergei saa AK-ihtäjällä, Allu saa bossin liivien kanssa. Käytössä ainoa kuka ei saa asetta, niin on X7. Siellä on dessuliivit kaikilla kamoilla. Ja joka tapauksessa se on vieläkin lähestulkoon parempi osto kuin mikä tuolla Forcella on. Sieltä kyllä riskillä mentiin ja taksepoveri ei näe, että sinne on päässyt jo airen livahtaa leikkikentän puolelle ja vaihtaa suoralle. Mä oon passiivisesti. Jälleen kerran neljä pelaajaa tuolla B-puolella, kun ensin on kyllä sitä paljon pelannut, mikä nyt ei siinä mielessä yllätä toi nelimen setup enää sit siinä kohtaa. Joo. Nyt siellä on X-poveri ottanut vähän etumatkaa tuonne katsomassa siitä kiinni airella tää X-veni. Jos joku uskaltais mennä tuon vessan läpi, mut. Ja toki toi on melko hyvä kulma tuossa kukkarukun päälle, siitä kun yhden kudin ammutin pääsit suoraan pudottautu pois, jos ei sitten sinne satuisi vaikka vastustajan bossilla ole paremmat refut ja pudottaa sut sitä tän. Jälleen kerran palataan hidasera minuuttia. Vielä aikaa jäljellä ei minkäänlaista päätöstä ei ole tehty, mihin lähdetään menee, sillä lähtee pommi siirtyy Aerialin käsissä kohti A-saittia tai ainakin vessoja, jos ei mitään muuta. Nyt kyllä siellä Aleksiväkin lähtee, siellä nyt Allu ottaa tosi paljon damakea savuun läpi, siellä alla kolme puolusta ja hyvää garantia kohti Almaseri sinne ja 50 HP jäljelle. Ja neljä pelaajaa ensin tässä banaani alussa. Edelleen kolme puolusta ja A:lla. Siellä kuitenkin nyt Filippi lähtee siirtyy B:lle, eli nyt on luettu vähän väärin tämä ensi hyökkäys. Niin se lähtee tulemaan kyllä siihen malliin kamaa, että X-Power ei ole kuitenkaan valosta, vaan Aleksi B heti siihen paikkaan. Lähtee piikkaa uudestaan hyvin rohkeasti siihen, nyt siellä sitten pitää päästä pikkuun jälkeen missä saitille. Allu sotiin ja paljastaa itsensä myös tuolla pitkältä. Ja Allu tulee kuitenkin kulmalta, sillä nyt ei ole yhtään valoa enää jäljellä, minkä tuohon voisi heittää siellä nyt Allu loppu. Saahan pommi itseasiassa pläntittyä. Ja nyt Allu siitä ei ihan kerkeä Almaseri, siellä tänään Sergei ja X-V jäljellä molemmilla AK:t kannossa. Pommi pläntti oikealle puolelle, siellä Filippi tapaa X-V:n ja nyt sitten Sergei enää jäljellä. Siellä on vaara, että tulee kaveri siellä. Joo, sai kun se pidetty. Silti. Mut silti siellä nyt ottaa sitä Force 8, niin kierroksi kun pommipurku napsahtaa noin tauluun. Ja kyllä tässä nyt Force pelaa ihan hyvää C:tä, ja tossakaan ei ollut, sanotaanko, hirveen hyvä osto aikaiseksi, mutta siellä nyt ensin juoksee sitä vaan stackiin, ja ei pääse ehkä saitille tarpeeksi päättäväisesti sisään, ja sit siellä laulaa X-Powerin bossi. Joo, tästä tota en oo silleen niinku mikään maailman syvällisimmin ja taitavin CS-analyytikko, mitäs näkyy mun mielestä hirveästi sellaista, että niinku sisään tuleminen noihin saiteille asti, niin se tuntuu vähän niinku silleen ihan pientästä empimistä. Ja sit jos tullaan, niin sit tulee vähän liian lujaa sisään, että se niinku joko tulee turvattomasti tai sitten jäädään odottaa, että se utility loppuu vähän niinku kesken. Niin, että se ei oo semmoista kontrolloituu samaan aikaan, kun siellä nyt heitetään melko koko meidän granaati tohon mutkaputkeen sinne. Kolme pelaajaa käytännössä puolella jopa alle. Facecrack tietää, että siellä X-Ven on monsteriputkassa ja X-Ven pääsee hyvin livahtaa piiloa. Nyt siellä on jälleen kerran, no niin sinne kun oli X-Ven. Aalla on kuitenkin kolme pelaajaa, jos tuonne nopeasti mentäis B:lle, niin sieltä nyt pois perässä. Se on aikaiseksi siitä hyvin löytää Aerialla Jerryn. Nyt siellä on sitten enää yksi puolustaja ja nyt lähtee itse asiassa ensin vaihtaa. Ja Sergei oli laittaa Facecrackia naamaa. B-saitti on tyhjä. Siellä on kuitenkin nyt Flitti tuli jo suoraan alas X-Ven-poveri bossilla Heveni. Ensillä ei oo kuitenkaan yhtä savua, että siellä yksi valo löytyy Aleksi B:lle. Nyt pitäis laittaa päästä laittaa pommi kiinni. 50 sekkaa vielä aikaa, että pystyy lähteä pakittaa. Litillä on kyllä tässä iso työ, siellä on molemmat pylväspelaajat. Aivan valoissa sieltä löytyy Aerialin päässä, no kuitenkin Aleksi B vielä pylväällä. Kaksi pelaa tulossa mutkasta ja siellä löytyy Sergeen käsi auki, hyvin tappaa X-Poveri sitä ruukkujen päältä. Nyt Flitti kuitenkin löytää Allu, ottaa vielä Sergei sinne tänne sitä Aleksi B tossa vedessä. Löytää AK itselleen saitelta. Ai ai, ihan ei Almaserin kerkeä ja 9-5 Forze.
Joo, tästä päästään katsomaan viimeistä kierrosta nyt tässä tällä puoliskolle. Ja kyllä tuossa niin voisi sanoa, että kyllä ensin on vähän täysi työ kääntää tämä tilanne tuossa seuraavalla vuorolla, etenkin jos tästä nyt tulee vielä häviö. Niin on se 10, ja toki tämä on CT-painotteinen kartta, että tästä nyt tämä yhden ottaa, niin tämä on meikäläisen mielestä melko 50-60 toki. Ensin pitää voittaa, että tämä vähän niin kuin sanotaanko paremmin, mutta... Tulla. Sillä lähdetään ottamaan suoraan kovaa nopeasti noita leikkikenttää haltuun, pallot on saatu. Lähestulkoon sieltä X-Powerin aivon valoissa. Oleksipi ottaa granaatista kyytiä B-llä. Pommi on B-saitilla itse asiassa. Ja nyt siellä Sergei löytää Almaserin konnektorista. Toi oli tosi tärkeä. Fregi se avaa yli puoli karttaa ja Airel tappaa X-Powerin liekille. Siellä pikku grillipiliä nyt oli. Nyt voisikin puskea tuonne A-lä aika kivasti tällä hetkellä. Siltä se näyttää olevan suunnitelmakin tässä. X-Powerin lähtee rullaamaan takat kautta ja saadaan. Allu kyllä putoo Flitille tuolla pitkällä sitten. Joo, sen Allu meni vähän turha aggressiivisesti. Suoralta ei usko, että siinä kukaan on tuommoisessa kulmassa ainakaan noin läheltäkin. Flitti kuuli Allun rymistely jo 1.5 kilometrin päästä, mutta se ei ehkä tuota peliliikettä kuitenkaan selitä sit Allun toimesta. Molemmat, tai kaksi Forsen puolustajaa Aalle, yksi pelaa tuota B-tä nopea rotaa, lähellä lähtee itse kärtyy suoraan. Siellä Aleksi pelaa hyvin Flitin nyt näistä Jerry ja Facecrack jäljellä. Ja samantien kun vaihda Jerrys pois, niin siellä Sergei itsenäisenä. Näin. No niin, 9-6. Siis se oli niinku, siellä nyt saatiin se kuudes erä ja nyt tästä ensillä ihan hyvät mahkot ottaa tää sit käytännössä loppuun saakka. Kyllä. Tän kartan jälkeen tosiaan on tulossa sitten erillinen seuraava matsi, jossa on X-Fragstersia vastaan. Pelataan Miragea ensin toimesta, joten vaikka tää mappi saattaisi tuntua epämiellyttävältä itselle, tai jos tässä jopa tulisi selkeä, niin ei kannata murehtia, koska vielä on toinen kartta odotettavissa selostamassa. Samat veijarit. Samat veijarit täällä ollaan. Ja nyt näin pienen mainonnuksen, niin käykää laittaa followia Tontulle Twitterissä @tonttu_tv. Meikäläinen löytyy @stimby_alaviiva. Myöskin Viikestfinille niin täällä Twitchissä tosta oikeasti yläreunassa siitä lähetyksen päältä, tai sitten Twitterissä @viikestvin ja myöskin Instagramissa, ja meillä on käynnissä molemmissa noissa sosiaalisen median kanavissa kilpailu, josta sitten voi voittaa lavaan nimeltä mainitsemattoman brändin juomia, jota nyt tässä striimissä voi mainita sopimusteknisistä syistä, mutta siellä kun osallistuu kilpailuun, niin siellä sitten voi voittaa itselleen herkkujuttuja 24 kappaletta. Mitä sä oot mieltä siitä sun herkkujuomasta, mitä te ootte nyt tarjoamassa, koska... Herkku, se on erittäin hyvä herkkujuoma. Se on vähän sanotaanko, se on semmoista erityyppistä herkkujuomaa, että siinä ei ole tauriin, kuten näissä niin normaaleissa energiajuomissa. Ai että, nyt liipataan niin lähellä kyllä sellaista kaupallista meitä, tykkään tästä erityisen hienoa. Kyllä. Ja tässä odotella, että päästään alkamaan, niin muista kaikki kanavat seurantaa. Tällä viikolla nähdään tosi paljon ensin, että 11 official eli MDL, jos twistan twiitistä oikein luin. Ja kaikki tullaan näkemään meidän kanavilta. Sikäli mikäli meidän työkiirremme tulla oikeassa elämässä vaan sitten antaa myöten. Ja keskiviikkona taas olla 3 peliä peräti tulossa, jos en ihan väärin muista. Huomenna jatketaan kello 19. Ja voisi melkein sanoa. Kerro, sanova loppu. Ei, minä tiedä mihin mä olin menossa. Noniin, mä voisin sanoa tähän ääneen kyllä, että on elätämme aika hienoa e-sportsin aikaa tällä hetkellä, että täysin koko viikko melkein pystyy katsoa vaan niin kuin laadukasta e-sportsia laadukkaan sellaista. Näin joo. Mikä sitä? Toki online-liigassa CS:ssä laadukasta e-sportsia, no periaatteessa joo. Mut joka tapauksessa tää on kuitenkin nyt se kärkiliiga, mitä Ense pelaa, se korkein mahdollinen. Ja sitten tästä, kun se pysyy käytännössä tässä sarjassa, niin sitten seuraavalle kaudelle on mahdollista tonne... Tai seuraavan kauden jälkeen on mahdollista nostaa sitten sinne Pro-liigaan, missä ne isot pojat niin sanotusti pelaa. Ja nyt lähdetään pistoolikierroksen, Aleksi B ostaa savun ja kitit. Kaikilla mun 4 pelaajalla valot, ja B-hyökkäys täältä on tulossa nyt kyllä Forselta, mutta en se ole lukenut tää. Sergei ottaa siitä yhden heti, pääsee melkein piilo, Almaseri tulee, oho, nappasee sit pari kaveria heti messiin. Joo, se on Almaseri, B-seti auki, Aleksi B on kuitenkin tässä, onks tämä nyt sitten... Ala CT:ssä tai jotkut kutsuu Iisalmiksi ja Flitti tappaa hyvin Allu Heveen, nyt sinne sitten enää X7 ja Aleksi B jäljellä. X-men pääsee selkään ja ampuu siitä nyt kyllä paljon facecrackia. Oi ihan ei sinne nyt kyllä Sami osunut noitikuta ja mitkä olisi pitänyt osua. Ja Force voittaa pistolle kierroksia ja tekee tästä vähän vaikeampaa Enselle. Siinä olisi pitänyt nyt tuo tärkeä fragi saada. Tai vähintään kaksi. Kyllä.
Siellä on jotain parit AK:t mukaan, parit kutsit siellä tullaan niillä huitelemaan. Joo, vähän. Tomi varmaan kutsus näitä. Eikö käyttänyt Lantrikel-termiä rahaa puimuri? Muistaakseni. Se on kuvastava nimi kieltämättä. On erittäin kuvastava nimi. Rahapuhimuri. Se on $600 per fragi, kun Jerry tappaa samaan aikaan X-Venilta B-puolelta. Siellä vielä puskee AR:lla samasta kolosta. Jerryllä on kuitenkin kulma kiinni, mutta AR:lla saa tehtyä 68 damagea vielä, kun laskupäki toimii. Enää on jäljellä Sergei, Aleksi B ja Allup. Yksi valo Sergeille jäljellä ja sitten lähdetään varmaan kelasta B. Setupia tonne rakentelemaan. No eipäs mennäkään. Tai Force rakentaa sen B-setupin. Force ottaa kyllä nyt ihan raasta, jos varmaan yrittää pitää huolehtia, että noita aseita tippuisi porukalle kyllä. Se on se tärkeä, että nuo, jos siellä ensin pelaa saa AK, niin siinä ei kyllä hyvin käy, kun siellä facecrackillä tulee. Mun mielestä se Allu nyt huomaa. Silloin kuitenkin tulee splitti perästä ja granaattiin kylkeen. Samaan aikaan A-saitilla siellä nyt X-Power tekee paljon damagea ja sata pettua sinne Sergei. Ja nyt siellä on sitä Aleksi B vielä A:lla yksinä taistelee. X-Poweria vasta saa dinkattua voi, siitä. Hyvin. Siinä nyt yksi värki saatiin. Ehtikö hakea aseen siitä? Tuolla mäkki kybällä on vaan tarkoitus tosiaan sitä puimuroida sitä rahaa. Jos mahdollista, ei siellä nyt on kuitenkin facecrack ja flippi tulos. Siitä saadaan Se läheltä liippas, mutta ei riittänyt tällä kertaa. Se ei tällä kertaa riittänyt 6-11. Siellä nyt jos katsoo noita frageja, niin siellä nyt AR:lla näkyy Joonas Servulle uudestaan, niin siellä on kaikki tilastot lähtynyt menee. Kiitos Esä ja... mutta Aleksi B 14, Sergeille 10, Allu ja XMest 8-7. Sieltä vastaavasti Forselle, niin löytyy Almaserille 17. Pitääkö se paikkaa? Kyllä se pitää. Elikkä siellä on kyllä hyvin X-Poweria Almaser sitten pelannut, ja nyt tulee osto Ensel. AR:lla pelaa tuolla Silukoltilla, mistä on äärimmäisen tunnetuksi tullut. Osti varmaan käytännössä 90% Majorin Silukoltaista. Allupuolella ja X-Poweri granaattiin. Joo. Tuplakranut sinne samaan kohtaan, niin siihen putosi Allun matka. Ja Sergei joutuu tulemaan takaisin A-saitille nyt pitää sitä. Tää on vaikea puolustus ensille, kun kolme pelaajaa joutuu pelaamaan käytännössä B-tä. Tai kolmella pelaajalla pelataan, ei sitä joudu missään nimessä pelaa kolmella. Mutta pelataan se kolmella, Sergei yksinään suoralla. Kuulee nyt parit valot ja siellä ei nyt kuitenkaan kukaan ensi pelaajalla lähde nopeasti kääntämään CTC. Vähän halutaan tuohon konnektorin puolelle mennä alapäästä. Kuitenkin Aleksi nyt lähtee kääntämään. Kohti A-ta, Sergeillä on suoralla, Almaser siitä nyt ihan! No niin, siitä hyvä korjausliike. Eka piikki epäonnistui ja tokalla piikillä, mutta Fragi savutetaan suora itselle pois, siellä nyt kuitenkin Action Power on vielä suoralla siitä, Jere ottaa toiseen, ja nyt sitten tilanne, etu on ensellä. Pommi menee kiinni tuohon A-saitille sinne pikkiin, on tossa vähän pahasti vasemmalta savun takana, rekaalle sinne, Aino tappaa Jerryn! Suoralla facecrackille ja Sergeillä on tämmönen pieni Mexican stand-up, joka menee nyt kyllä väärään suuntaan, siellä Flitti saa kaksi fragia A-saitilta, AR:lla on iso työ tässä. Molemmat pelaa... 16 hopelua, paha haastaa kyllä kolme. Ja siellä on vielä vaihdettu paikkaa, Flitti on tuossa saitin sisällä ja Facebook vaan pitää kulman kiinni ja 6-12 Forcelle. Ensillä ei ole rahaa pankissa ja pistooli jostohan siltä varmaankin tulos. 6-12 matkaa on vielä Enselle. Päästäkseen tästä näin voittoon. Ja... tällä ekorundilla vielä tässä Pislain kanssa, niin... on, kyllä saa vetää muutaman aika tarkan osuman päähän, että voidaan kerää ne aseet sieltä pois. Tässä on nyt tosi monta rundia mennyt Forcelle sieltä, että ne on saanut pidettyä melkein jokaisella vaan aseet mukana, niin... se kasvattaa sille lumipallomaista tätä etua kyllä nyt pahasti. Tai hyvästi, jos on venäläinen ja... niin, no siis voi, niin sitä kannattaa suomalaisena Forcellekin tehdä sitä missään nimessä. Biased casterit täällä taas huutaa. Siis tää nyt se kattoo, sunkin paitaa tossa, mitä ei kyllä päästy näyttää screenissä, niin... niin siis, fake news, koska ei näkynyt. Niin siis, kukaan ei voi todistaa mitään. Mun mielestä tää on hieno Force-paita. Toi on... eiks mene läpi? Ei, toi ei valitettavasti mene, kun mä näen sun naaman tosta toiset näytöt. Tai paina ne. Niin joo. Niin iso jätkä, että pää enää ruvut. Siellä on pistooliosto. Ensellä siellä on parit liivit. Mm. Ja niin sama mikä aikaisemminkin jatkuu, niin tosi rauhallisesti ottaa kyllä Force tässä näin. Joo, sillä pelataan ihan tämmöstä defaulttia. Tai en ehkä defaulttia aikaa, vaan sillä mennään yhdessä, katsotaan vähän kulmiakin ja otetaan ensin puskua. Jos se pusku tulee, niin se pysäytetään. Ei oo tullu. Ei oo tarvinnut pysäyttää mitään, sitten rikruupataan jossain minuutin kohdalla kasaa.
niin sitten lähdetään yhdessä menee kohti saittia, niin nyt se valikoituu sitten A-saitiksi jälleen kerran, ja Aleksin meillä nyt on vähän tiukat paikat. Savut lentää sisään, Aleksin pitäisi tässä rupeaa pikkuhiljaa putsailemaan väkeä. Ekat verit tulee sisään siellä, niin muut juoksee hirveitä tahtia. Ja Aleksi kyllä näkee ne tosta noin pari veijänä, kun tulee sisään. Yritti pysyä piilossa mahdollisimman pitkät päästä selkään, mutta se ei riittää. Mitäs muut veijärit täällä? Nämä muut veijärit on täällä vähän ottaa niin sanotusti hyjyä. Kova on yritys, mutta ei ihan riitä. Paha tähtä, mutta saa siitä kyllä aerilla yhden kauden mukaan. Mut sen jälkeen tulee kyllä korvan juureen tosta noin muutama kolahdus. Se on siinä. 13-6. Force jatkaa etumatkaansa aika vakuuttavalla toiminnalla. Tietenkin pistola vastaa riflet, niin onhan siinä nyt jonkinnäköinen etulyöntiasema. On, mutta tässä pelissä kuitenkin noin pistoolit on aikamoisen, sanotaanko vahvoja. Että niillä pystyy melkoisia kauhuskenaarioita kyllä toteuttamaan sitten, jos olet vastapuolella. Tuppala bossi enselle alulla ja X7 toinen B:lle toinen A:lle. Elikkä nyt jos mennään siellä A:lle, mutta mennäänkin. Nappasta. Melkein siinä on. Ohi ampuu ekan laukauksen, toka laukaus ohi X7:ltä. Ja sit tulee valot sinne. Ja Allu hyvin löytää XC-fulleri. Ja tappaa vielä toisen facecrack. Filitti ja Almasari kuitenkin tulee treidaan A-puolelle, että saitin tyhjäksi. Pommi on edelleen tulla Tero portailla. Siellä lähtee kuitenkin Forza nopeasti. Mennään asettaja kohti. Siellä jää käytännössä Jerryn kannettavaksi pommi. Aleksi yrittää mahdollisimman nopea päästä mestoille. Nyt pitää olla tarkkana vaan. Siellä on flitti. Sieltä taitaa tulla flitti kylkeen. Kyllä. Sitten savu tuli just hyvin suojaamaan. Nyt vähän koordinaatit katkeilee tässä nää poilla. Joo, mutta siellä on laasustami hyvin herrellä. Satapettuu flitin sieltä pankin sisältä pois. Almaseri treidaa saman tien XCV, niin pommi ei ole vieläkään saitilla täällä. Nyt Aarelille voi käydä kylmät. En tiedä, näkikö siinä Jerry. Taisi nähdä, ei, koska seuraa tolleen niinku hailaivaa. Ja Almaseri ei tiedä oikein mitä kulmaa kattaa. Ja tässä voi kyllä käydä nyt Janille vähän köyhää, ja kuten käykin nyt Aleksi Bella on isot jo voitettava tässä 1v2, tää pitäis voittaa, jos luotan tästä otteluvoittamista päästä. Ihan ei löydä Jerryä, ja Almaseri tulee kyljestä ja laittaa Aleksi B matalaksi 6-14. Forzelle ensillä ei oo rahaa ostaa mitään muuta kuin pistoolia, yhtään parempaa rifleä ei saa sinne allustaa tupla jyntän. Kaikille muille tulee pistooliliivijuttuja, vähän dessua 700. No niin. Sergeille tulee kanssa automaattihalli. Tämä XM, mikähän se virallinen nimi oli? No enpä nyt muista, mutta XM2 tonnin tai jotain semmoista. Joku sällainen. Voisko tuossa Allu tai Sergei nyt ottaa sen käteen? Molemmat pyörittelee puukkoja. No eipä sen aseen nyt sitten näyttäisi. Eipä se haittaa. Aulikko on joka tapauksessa kyseessä, kun B-sattia kohti lähtee Force etenemään. Kuka ei tuu Raksalta? Kaikki painaa monsterista ja nyt sitten tässä Aarelle pitäisi olla 700 isoja fregejä. Ei saa kuitenkaan mitään facecrackita pois. Kaksi pelaajaa ehtii, siellä ei saa mitään tehtyä. B-saitilla siellä nyt pitäisi. No joo, sinne kuolee vielä Sami. Facecrackille kolme fragia tohon ja molemmat ensin pelaajat tuosta konnektorissa. Haulikoiden kanssa ja täältä ei kyllä lintumme täällä ihan hirveän paljon lintuja tule. Joo. Nyt pitäis saada nyt maagista haulikkomeininkiä päälle, mutta tässä on nyt olla vähän ahdasta lähteä tuonne puskemaan tällä hetkellä nää. No etäisyydet pelaa vähän paremmin noiden riflejä ja avikan puolesta. Kaverit menee pitämään pientä palaveria tonne viemäreihin. Se on ihan hyvä pelaa. Ilmastotilukonka. Se on semmonen taktiikka palaveri, siellä istutaan kannonnokassa. Tunneleissa. Kannonnokassa tunneleissa, mites se? No, se on neuvoteltavissa kaikki. Sieltä nyt lähtee järkevästi Forza pelaa kaikki samaan suuntaan, ei anneta mitään mahdollisuutta enselle ottaa yhtä exit-rakia. Kaikki pelaat pysyy hengissä. Ja Forzen pankki on semmonen, että siellä pystyy käytännössä kolme erää häviämään ennen kuin siellä sitten joutuu säästöhommiin. Sitten kelkaa tappiobonus mylviin. Nyt puoltetaan aseita. Allu saa ostettua yhden Sergei varmaankin sieltä nyt puottaisi aerialille. Vai puottaako? Ei puota. No. Jani ostaa itse. Mutta se on Jani, pelaa silu koltilla. Se on ihan hyvä. Okei, rahalla ostetaan. X7:llä bossi. Nyt sillä pitää tehdä isoja pelejä. Allu painaa konnektoriin täysin. Haulikon kanssa on tulossa kaksi pelaajaa vastaan. Ja nyt siitä Allu. Ja siitä ensimmäinen kutti. Noni, kaksi kutia ohi ja se oli siinä. Turha innostua enempää. Suoralla. Siinä on ihan rehellistä yritystä kyllä kieltämättä. Oli nyt siinä. Ja tuo Sergein kulmaa täällä, mikä on suoralla kiinni siinä, kun Almasari päästää kohti, niin voi käydä kyllä melko kylmät. Ja sieltä osuu kolme kutia, ja nyt sieltä tulee vielä Jerry, ja siihen Jerry ottaa vielä toisen. Pommi on kuitenkin vielä siellä
katsoo tota kulmaa äärimmäisen järkevästi. Houkuttaisi nyt hirveästi mennä hakemaan siitä niitä aseita, mutta ei oikein uskalla. Joo, ei ihan. Sillä kun niin splitti haastaa hyvin asetille Aleksin päätä. Sillä aikaa XC-poverit saa tapettua Sergeinä, XC-ven ja Aeri oli jäljellä. Toinen tulos konnus, toinen tulos CT-stä ylös. 3-2 XC-venit tulee urkkimaan. Tosta ei kyllä mennä läpi. Ainakaan ihan vielä. Tai sit mennä. Hyvä oli idea siinä, niin yllättää. Mut siihen se jää.